Moro! Mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ehdottoman oikeat mielipiteet. Kolmannen alun feminismille tasa-arvo on alati sisällöltään muuttuva termi, joka voi milloin tahansa tarkoittaa ihan mitä tahansa, mikä tukee feminististä agendaa sukupuolten tasa-arvosta, eli feministien suosimien uhridemografien erityisasemasta yhteiskunnassa. Ilman itseironia häivääkään, omien sanojensa mukaan rasismia ja seksismia vastustavat kolmannen alun feministit on julistanut lähes kaikkiin tämän planeetan ongelmiin syyllisiksi valkoiset ihmiset tai miehet tai valkoiset miehet, jotka feministisen teorian mukaan on jossain maagisessa valta-asemassa. Feministisen teoriaan on jopa sisällytetty ajatus siitä, että miehiä tai valkoisia kohtaan ei voi olla seksisti tai rasisti, vaikka määritelmällisesti kumpaankaan termiin ei kuulu minkäänlaista oletusta sen enempää tekijän kuin kohteenkaan sukupuolesta tai etnisestä taustasta. Siksi feministisessä narratiivissa esimerkiksi miesten suhteellisesti suurempi osuus pörssiyhtiöiden hallituksissa on ongelma, mutta naisten suhteellisesti suurempi osuus esimerkiksi veronmaksajien elättämällä julkisella sektorilla ei ole ongelma. Samasta syystä miesenemmistö teknisillä koulutusaloilla on ongelma, mutta naisenemmistö melkeinpä millä tahansa muulla korkeakoulualueella tai koko korkeakoulujärjestelmässä ei ole ongelma. Ja samasta syystä esimerkiksi etnisten vähemmistö ja suhteellisesti pienempi osuus työvoimasta on ongelma, mutta miesten korkeampi itsemurha, syrjäytymis- tai alkoholisoitumisriski ei ole ongelma. Tällaisista lähtökohdista ei ikävä kyllä saa mitenkään aikaiseksi älyllisesti rehellistä keskustelua tasa-arvosta, kuten nuo muun kohtaan esittelemät esimerkit tulee todistaa. Niiden myötä jokaiselle käynee selväksi, kuinka rasismin ja syrjinnän ja seksismin ja niin monen muun käyttämänsä keppihevosen selässä istuu itse asiassa feministit itse, ja että kuinka kaksinaismoraalin läpitunkemaa feministinen teoria oikeasti on. Suomen 100-vuotisjuhlan kunniaksi on lanseerattu tämmönen 100 tasa-arvotekoa -kampanja, jonka myötä erilaiset yhteisöt ja kansalaisjärjestöt pääsee lanseeraamaan ja toteuttamaan 100 erilaista tasa-arvotekoa. Tämän kampanjan perustajat ja vetäjät on tasa-arvoasiain neuvottelukunta TANE ja Naisjärjestöjen keskusliitto. Ensimmäinen näistä, eli TANE, on eduskunnan nimittämä hömppätoimikunta ja suojatyöpaikka, joka muun muassa ylläpitää myyttiä naisen eurosta ja myös muita kolmannen aallon feminismin teemoja. TANEn sisäisestä aatteellisesta dynamiikasta, verorahojen kuppaamiseen niin olennaisesti liittyvästä tuhlauksesta ja sisäisestä korruptiosta on kirjoittanut aika mielenkiintoisesti TANEn toimintaa sisältäkäsin seurannut blogisti Jarmo Keto, linkki löytyy tuosta alta. Naisjärjestöjen keskusliitto taas on naisasiajärjestö, jonka hallitus, työntekijät ja toimikuntien puheenjohtajat kaikki on naisia. TANEn toimintakuvauksesta tutun tematiikan mukaisesti myös tämän kampanjan kuvauksessa ylikorostetaan nimenomaan naisten oikeuksien toteutumista keskeisenä tavoitteena. Jos tarkoitus on tosiaan kampanjoida tasa-arvon puolesta, niin miksei se riitä? Miksi täytyy ylikorostaa sukupuolisegregaatiota ja ylikorostaa vain yhden sukupuolen oikeuksia? Tällä hetkellä tämän kampanjan 38 yhteistyöjärjestöstä 28 on naisjärjestöjä ja miesjärjestöjä on mukana ainuttakaan. Kampanjaan jo hyväksytyistä 50 tasa-arvoteosta 22 koskee tematiikaltaan suoraan naisia, 4 feminismiä ja vaan 1 miehiä. Ja kun kirsikkana kakussa, tämän kampanjan kunniatoimikunnan jäsenistä 31 on naisia ja vaan 5 miehiä. Puolustusvoimatkin oli saanut listalle oman tasa-arvotekonsa, jossa tutkitaan vapaaehtoisesti asepalvelusta suorittavien naisten tasa-arvokokemuksia palvelusaikana. Asia nyt tietysti sinällään tärkeä, mutta olisiko nyt voinut tutkia vaikka sukupuolensa takia pakkotyöhön määrättyjen miesten kokemusta suomalaisen demokratian oikeudenmukaisuudesta? Ehkä. Mutta ei tässä vielä kaikki. Monien muidenkin feminististä agendaa ajavien toimielimien ja järjestöjen tekojen ja puheiden väliltä löytyy aika iso ristiriita. Sosiaali- ja terveysministeriön nettisivulta löytyy aika hengästyttävä lista erilaisia vastuuviranomaisia. On tasa-arvoyksikkö, tasa-arvoasioiden neuvottelukunta, tasa-arvovaltuutettu, yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolautakunta sekä yhdenvertaisuusvaltuutettu. Esimerkiksi sosiaali- ja terveysministeriön tasa-arvoyksikön suojatyöpaikassa työskentelee 13 ihmistä. Kaikki naisia.
4/5 tasa-arvovaltuutetusta on ollut naisia. Yhdenvertaisuus- ja tasa-arvolautakunnan toiminta taas näyttää lakanneen joskus viime vuoden puolella, reilun puolen vuoden aktiivisen toiminnan jälkeen. Tosin mä veikkaan, että tuohon projektiin käytettyjä verorahoja mä ei enää tulla koskaan näkemään. Yhdenvertaisuusvaltuutetun toimisto taas työllistää 21 ihmistä, joista 15 on naisia. Kuriositeettina mainittakoon, että vuonna 2014 silloisen vähemmistövaltuutetun, nykyisen yhdenvertaisuusvaltuutetun toimistoon haettiin määräaikaiseen virkaan ylitarkastajaa. Kyseisestä työilmoituksesta käy ilmi, erikoista kyllä, että tasavertaisuuden toteutumista valvova viranomainen pitää esimerkiksi etnisyyteen perustuvaa syrjintää ihan reiluna periaatteena ja rekrytointimetodina. STM-sivuilta linkki vie myös THL:n eli Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen ja sen alaisuudessa toimivan tasa-arvotiedon keskuksen Minnan nettisivuille. Tämän tasa-arvotiedon keskuksen Minnan työntekijöistä vähemmän yllätyksellisesti kaikki on naisia. Samaa feministisen tasa-arvopyrkimyksen linjaa toteutetaan myös Helsingin yliopiston sukupuolen tutkimuksen laitoksella, jonka työntekijöistä 16 on naisia ja vain yksi mies. Sen dosenteista ja emeritoista 13 on naisia ja 2 miehiä ja tohtorikoulutettavista 16 naisia ja 2 miehiä. Eikä tarina muutu myöskään EU-tasolla, missä veronmaksajia rahoja tuhlataan hömppäfeministiseen agendaan European Institute for Gender Equality EIGEN muodossa. Sen luottamustehtävissä toimii 18 naista ja 1 mies. Ja sen henkilökunnastakin reilu enemmistö on naisia, jos mä nyt noita nimiä millään tavalla oikein tulkittiin. Jos näiden esimerkkien sukupuolijakaumaa tarkasteltaisiin samoista lähtökohdista kuin feministit tarkastelee esimerkiksi palkkaeroja tai sukupuolijakaumaa pörssiyhtiöissä tai kotitöiden jakautumista, niin noiden suhdelukujen täytyisi olla jotakin aivan muuta. Minkälaista reflektiota näistä asioista on ihan turha ottaa setämiehistä ja all male -paneeleista ja patriarkaatista näsäviisasteleviltä feministeiltä, mikä kertoo kaiken olennaisen modernin feminismin tasa-arvopyrkimyksistä. Mediaedustajista kolmannen alo feminismin tuputtamisessa on kunnostautunut eritoten Helsingin Sanomien toimitus sen Nyt-liitteen kautta. Nyt-liitteen toimitus on aikaisemmin ottanut aktiivisesti kantaa rasismia ja seksismia vastaan, mikä oikein onkin, mutta kun kohde olikin valkoinen mies, niin rasismi ja seksismi muuttuikin yhtäkkiä ylitsevuotavaa ylistystä ansaitsevaksi yhteiskuntakritiikin muodoiksi, niin kuin Nyt-liitteen toimittaja Ronja Salmi yritti taannoisessa artikkelissaan todistella. Kolumnistin mukaan jenkkiräppäri Princess Nokia oli Helsingin keikallaan pyytänyt naisia ja etnisiä vähemmistöjä eturiviin osoittaakseen valkoisille ja miehille omia yhteiskunnallisia etuoikeuksia, joskin artisti omasta esiintymisestä päätellen hän ei ole ihan näin monimutkaisen ajatusrakennelman kautta päätynyt noin rasistiseen ja seksistiseen käytökseen. So like I say at all these patriarchal male-dominated events, all the motherfucking girls to the fucking front! Sosiaalinen media tietysti räjähti Salmen kaksinaismoraalista, mutta Nytin toimituksessa taipuu todellisuus ja vakiintuneet termit, ei suinkaan seulana vuotava logiikka tai harhainen ideologia. 2 päivää myöhemmin Nyt jatko ristiretkeä rasismin ja seksismin puolesta, kun edelliseen artikkelin valkopesemiseksi oli haastateltu 2 puhdasoppista auktoriteettia, Helsingin yliopiston emeritusprofessori Timo Airoksista sekä ylläri yhdenvertaisuusvaltuutettu Kirsi Pimiää. Artikkelissa Airoksen on oikeassa siinä, että ei ole olemassa minkäänlaista käänteistä syrjintää tai käänteistä rasismia, vaan on olemassa vaan syrjintää ja rasismia ja seksismiä riippumatta siitä, mihin sukupuoleen, etniseen ryhmään tai muuhun demografiin se kohdistuu. Feministisessä teoriassa poikkeuksena on tietysti valkoiset miehet, joita ei kuulemma voi syrjiä millään tavalla. Airaksinen ilmoittautuu tämän älyvapaa ideologian kannattajaksi toteamalla, että rakenteellisesti alistettu ryhmä ei voi syrjiä rakenteellisesti vahvempaa ryhmää. Ja tätä logiikkaa vasten esimerkiksi asevelvollisuus ei syrji millään tavalla miehiä, joita feministinen teoria pitää rakenteellisesti vahvempana ryhmänä. Muutenkin syrjinnän tarkastelu sukupuolidemografien yleistämiseen ja niitä koskettavien keskiarvojen kautta ihan täysin naurettavaa. Yhtä hyvin me voitaisiin jakaa ihmiskunta vaikka tummahiuksisiin ja vaaleihiuksisiin tai
pihtipolvisia länkisääriä, koittaa näitä ryhmiä koskettavien keskiarvojen kautta sitten tehdä jonkinlaista järkevää yhteiskunnallista analyysiä ja politiikkaa. No yllätyksettömästi yhdenvertaisuusvaltuutettu Pimiä on omaksunut feministisen narratiiviin todetessa, että positiivisella erityiskohtelulla on aina tavoiteltava todellista yhdenvertaisuutta. Tähän nyt on vain kiertoilmaisu sille, että juhlapuheissa yleistykset ja stereotypiat tuomitseva feministi kuitenkin kaikessa analyysissä jakaa miehet ja naiset ja maahanmuuttajat ja kantasuomalaiset ja kaikki muut ihmisryhmät tiukasti omiin lokeroihinsa, unohtaa analyysissä kaikki eri ryhmien välisiä eroja selittävät tekijät, niin kuin tehtyjen työtuntien määrä, kielitaito, työvaativuus, koulutustaso ja niin edespäin. Ja sitten julistaa tuomionsa, jonka oli päättänyt jo ennen koko analyysin tekoa. Sitten vaan soitto naisjärjestöihin ja akateemisesti lahjattomille toimittajille, jotta päästään lehtien sivuille julistamaan mantraa naisen eurosta tai siitä, kuinka maahanmuuttajien huono työllisyysaste on rasististen kantasuomalaisten vika. Ja moni tämän kattojista varmaan ajattelee, että jutut naisen eurosta on totta, mutta tilastodata ei tue sitä myyttiä ja sen myytin mä tuun kumoamaan seuraavassa 3F-videossa. Yhdenvertaisuusvaltuutettu Pimiä on kyllä löytänyt pienen palasen totuutta todetessaan, että sillä, että kaikkia kohdellaan aina samalla tavalla, ei riitä edistämään yhdenvertaisuuden toteutumista. No, tähän on tietysti sinällään totta. Onhan meillä erityisryhmiä, niin kuin vaikka liikuntakyvyttömät tai näkövammaiset, jotka tarvii perustellusta syistä erilaista esteetöntä julkista infraa esimerkiksi. Mutta nyt liitteen konteksti olikin täysin sukupuolen ja etnisen taustan perusteella stereotypisoiduissa ja erotelluissa ihmisryhmissä, ei yksilökohtaisissa perustelluissa erityisvaatimuksissa. Ei sukupuoli tai etninen tausta on mitään vammoja, joiden perusteella täytyy ihmisille luua juridisia erioikeuksia muiden ihmisryhmien kustannuksella. Hupasena yksityiskohtana mainittakoon, että vaan reilua viikkoa näiden nytin artikkelien jälkeen Princess Nokia oli pahoinpidellyt valkoihoisen mieskuuntelijan keikallaan Iso-Britannian Cambridgeissa. Tämä väkivaltaa vastustava artisti oli ilmeisesti kuullut tämän miehen huudot väärin ja hyökännyt välittömästi kimppuun. Lavalle takas päästyään tämä rasismia ja seksismia niin monella nerokkalla tavalla vastustava artisti oli huutanut, että näin tehdään, kun valkoinen poika on epäkunnioittava. Princess Nokian filosofisesta nerokkuudesta häikästynyt nyt liitteen toimitus saatiin haastattelemassa asiantuntijat, ei kuitenkaan palanneet kommentoimaan tätä tapausta. Kolmannen alo feminismin näkemys tasa-arvosta, kuten niin monesta muustakin asiasta, on tämmöistä kummallista kognitiivisen dissonanssia ja vahvistusvinoma alkemiaa, missä seksismi selitellään rohkeiksi kannanotoiksi ja rasistinen stereotypisointi inhimillisyyttä korostavaksi oikeudenmukaisuudeksi, vähän riippuen siitä, että kuka puhuu ja kuka on puhumisen kohde. Niin etninen kuin sukupuoleenkin perustuva profiilointi, lokerointi, stereotypiat ja kollektiiviset rangaistukset on feministisen politiikan tärkeimpiä työkaluja. Ja just siksi modernia kolmannen aallon intersektionaalista feminismiä ei voi missään tapauksessa piettää tasa-arvoaatteena. Feministinen ideologia onkin eräänlaista sosiokulttuurista eugeniikkaa, jossa yksilön tekemisten ja mielipiteiden arvo lasketaan sen mukaan, millaiseksi hän on sattunut syntymään. Näiden yksilökohtaisten ominaisuuksien hyvyys ja huonous on tietysti etukäteen päätetty, niin kuin esimerkiksi feministiksi tunnustautuva vihreiden Emma Kari taannoisessa Facebook-päivityksessä osoittaa. Kari pitää SDP:n Jutta Urpilaisen kieltäytymistä presidenttiehokkuudesta valitettavana, koska Urpilainen on nainen. Toisaalta nykyisen hallituksen toiminnan Kari tuomittee, koska nykyisestä ministereistä liian moni on mies. Helsingin pormestarikilpailua Kari analysoi silleen, että Jan Vapaavuori on huono ehokas, koska hän on mies, ja Anni Sinnemäki on hyvä ehokas, koska hän on nainen. Tämmöstä samanlaista hömppää niin moni muukin feministiksi tunnustautuva poliitikko toistelee toistelemasta päästyään. Näin ohuutta, sisällötöntä ja seksististä lausuntoa ruodittas päivätolokulla erovaatimusten kerran, jos joku miespoliitikko kehtais kääntää Kari esittämät stereotypiat toisinpäin ja sanoa ne julkisuuteen.
Edellä mainitut esimerkit paljastaa sen vääristymä suomalaisessa tasa-arvotyössä, jossa tasa-arvoa käsitellään käytännössä kokonaan feminismin ja naisten näkökulmasta, huolimatta siitä, että aivan ehdottomasti suurimmat suomalaiseen yhteiskuntaan liittyvät tasa-arvo-ongelmat on oppivelvollisuus iässä olevien poikien huono koulumenestys lakisääteisessä koulussa ja vaan miehille suunnattu asevelvollisuus. Myös muita lainsäädäntöön liittyviä tasa-arvo-ongelmia tietysti on, niin kuin esimerkiksi vanhemmuuden kustannusten jakautuminen, mutta siitä lisää sitten tulevalla videolla. Ja mä haluan nyt korostaa, että mulle henkilökohtaisesti sukupuolten väliset suhdeluvut yhteiskunnassa on merkityksettömiä. Kunhan kenenkään oikeuksia tai mahdollisuuksia ei rajata asettamalla heitä perusteetta juridisesti eriarvoiseen asemaan. Siksi esimerkiksi miehille ei tarvita kiintiötä opettajakoulutukseen, eikä naisille kiintiötä pörssiyhtiöiden hallituksiin, ja niin edespäin. Julkisella sektorilla työpaikat on annettava pätevyysvaatimukset täyttäville parhaille hakijoille heidän etnisestä taustasta tai sukupuolesta riippumatta. Rahoitus kaiken maailman hömppätoimikunnille, akatemian luotettavuutta rapauttaville ideologisille koulutusohjelmille ja muihin suojatyöpaikkoihin täytyy lopettaa välittömästi. Jokainen edistäkö omaa ideologiaansa omilla rahoillaan. Kuten jo todettua, uuden sukupolven tytöt pärjää koulussa paremmin, naisilla on suhteellinen yliedustus korkeakoulussa ja sitä myötä todennäköisesti hirvittävä etulyöntiasema tulevaisuudessa esimerkiksi työmarkkinoilla ja palkkatilastoissa. Miehet johtaa alkoholismissa, syrjäytymisessä, itsemurhissa ja väkivaltatilastoissa. Silti suomalaista tasa-arvokeskustelua dominoi kolmannen aallon feminismi yrittäen maalata naisista kuvaa jonain loputtoman sorron uhreina ja siihen vedoten työntää poikia marginaaliin, huolimatta siitä, että ne vähätkin poikia suosivat tilastoedut todennäköisesti selittyy suurten ikäluokkien vaikutuksella. Ei uuden sukupolven pojista pidä tehdä B-luokan kansalaisia, vaan heidän isovanhempien hölmöjen takia. Tällä hetkellä Suomessa tasa-arvotyön lähtökohdat on äärimmäisen epätasa-arvoiset ja epärehelliset, koska se nojaa käytännössä täysin syrjivään seksistiseen ja rasistiseen feministiseen ideologiaan. Tästä syystä tasa-arvoa tavoitteleva yhteiskunta ei voi koskaan löytää tavoitettaan kolmannen aallon intersektionaalisen feminismin kautta, vaan vastaus löytyy egalitarismista ja vapausaatteesta. Jos katsoit tänne asti, niin oletettavasti tämä video resonoi jollain tavalla hyvässä tai pahassa. Jos näin kävi, niin paina peukkua ylös tai alas, jaa sosiaalisessa mediassa, muista ehdottomasti tilata tämä kanava ja tuu mielellään jatkaa juttelua vaikka Facebookiin. Ei muuta kuin ensi kertaa, se on moro!